video. Tänään tehdään toi Nerfasen testaaminen. Eli haulikko. Joo, mä laitan sen puhelimen. Voila. Oot mä laitan. Sitten tehdään. Sitten mä ammun sua. Sitten mä ammun sua käteen. Toi oli ihan hyvä. No sit mä ammun sua vielä napak. Ai vitsi. Okei. Mä se laittaa hommaa. Missä on? Jos sä oot tilkeä mun, niin mä en tee tällä pesäpallomailalla. Tää on siis mä lyön. Niin, jos mun koira rikkoo tän. Oh shit. Mut siitä ei mun käsi, koska mulla ei oo paitaa. Ei! Ai! Ha! Ai! Joka. Voi. Toi on huono. Elikkä tämä oli keskissä jokin. Nähdään. Ensi videossa. Moikka!